Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Meillä on tässä minulla ja tuolla Tuija Leinolla on tämmöistä esitys uudesta tutkimustiedosta, mikä nyt on ihan uutta ja tuoretta tutkimustietoa näistä HPV-rokotuksista tältä syksyltä. Ja sen lisäksi näytän vähän noita HPV-rokotuksia Euroopassa ja sitten lopuksi on vielä Tuijalla vähän noita tulevaisuuden näkymiäkin. Tässä vielä muistutuksena muutama dia näistä perusteluista. Ja tässä ensimmäisenä on nyt nämä kaksi asiantuntijatyöryhmää, niiden linkki niiden raportteihin. Eli on kumpikin sekä tyttöjen rokotukset että poikien rokotukset niin käyvät läpi tämmöisen tarkan asiantuntija-arvion ennen kuin niitä suositeltiin ja ennen kuin ne tulivat rokotusohjelmaan. Ja näihin voi aina palata näihin, jos miettii perusteluja tai haluaa katsoa niitä tautitaakkoja, niin voi aina palata näihin kahteen työryhmän raporttiin. Ihan noin yhteenvetona nopeasti, niin nämä tutkimusten perusteella voidaan sanoa, että sekä tyttöjen että poikien rokottaminen estää tehokkaasti näitä syöpiä, joita nämä papillomavirukset aiheuttaa sekä naisilla että miehillä sitten aikanaan. Ja rokottamalla tytöt ja pojat, niin voidaan vuosittain estää, tai näistä meidän vuosittaisista syöpätapauksista on estettävissä 300 syöpää ja 1700 elinvuotta. Nämä tietenkin tapahtuu, syöpätapausten estäminen ja elinvuosien estäminen tapahtuu tietenkin tulevaisuudessa, aina sitten kun ne syövät olisi ilmaantuneet ilman näitä rokotuksia. Että muihin rokotteisiin verrattuna tässä on poikkeuksellisen pitkä aikajänne. Näistä estetyistä syöpätapauksista, joita on siis yhteensä noin 300 estettävissä olevista syöpätapauksista, joita on yhteensä noin 300, niin 2/3 on naisten ja 1/3 on miesten syöpiä. Ja nämä naisten syöpiä on sen takia enemmän, että kohdunkaulan syöpä on kuitenkin yleisin HPV:n aiheuttama syöpä. Ja tämä HPV-16-tyyppi, joka on kaikissa näissä rokotevalmisteissa ja aiheuttaa valtaosan näistä HPV-peräisistä syövistä. Ja hyvällä rokotuskattavuudella niin, että tytöt ja pojat kummatkin rokotetaan, niin tästä tyypistä olisi mahdollista päästä jopa eroon. No, sitten kun näitä tapauksia estyy, niin niistä aiheutunut tämä terveyspalveluiden käyttö ja kustannukset vähenevät tietenkin. Elämänlaatu paranee. Ja tästä nykyisestä tautitaakasta meillä olisi säästettävissä vuosittain noin 15,3 miljoonaa euroa on arvioitu. Ja jo tämä pelkkä tyttöjen rokotusohjelma suojaa jonkun verran tämän laumasuojan ansiosta myös miehiä, jotka sitten saisivat sen tartunnan näiltä naisilta. Mutta silloin tämä poikien suojat ja aikuisten sitten näiden miesten suoja olisi silloin riippuvainen näiden tyttöjen rokotuskattavuudesta. Ja sen takia tämä poikien rokotusohjelma on tärkeä, että näillä poikien rokotuksilla saadaan myös näille pojille suora suoja tästä HPV-rokotuksista. Nyt tässä onkin monta kertaa jo sanottu, että tämä Cervarix-rokote on Suomessa edelleen on alusta asti ollut käytössä. Ja tässä on nyt nämä kaksi tyyppiä, HPV-16 ja HPV-18. Ja tämä Cervarix-rokote kattaa yli 80% kohdunkaulan syöpää aiheuttavista HPV-tyypeistä. Ja siksi, että näillä 16-8 tyypeillä on myös tätä ristisuojaa näitä esimerkiksi 31, 33 ja 45 tyyppejä vastaan. Nelivalenttista kardasilia
sen tilalle on aika lailla nyt tullut tämä 9-valenttinen karnesiili. Sitten näistä Euroopassa, HPV-rokotuksista Euroopassa. Tässä on nyt päivitetty kuva siitä, minkä mä näytin kohta puolitoista vuotta sitten toukokuussa, niin näiden HPV-rokotusohjelmista Euroopassa. Ja tuosta linkistä pääsee suoraan tähän tilastoon. Tällä hetkellä nyt kaksi päivää sitten, kun mä tämän latasin, niin tässä oli poikien HPV-rokotusohjelma 17 Euroopan maassa. Että ja sen lisäksi tässä on vielä sitten Englanti, joka on nyt tästä pois, koska tämä ei enää näissä ECDCin seurannoissa enää Brexitin takia ole. Että jos Englantikin on tässä, olisi tässä mukana, niin sitten olisi 18 maata. Mutta näitä oli siis 13 silloin puolitoista vuotta sitten, että lisää maita on nyt siis tullut. No sitten näytän vähän erilaisia rokotuskattavuuksia eri maissa nyt muissa kuin Suomessa, että miten nämä onnistunut nämä poikien rokotusohjelmien alkaminen. Tässä on ensin Englanti. Ja siellä nämä rokotuskattavuudet on aina näinä niin kuin lukuvuotena, katsotaan sen kouluvuoden mukaan. Ja siellä siis tytöillä tämä rokotukset alkoi 2008 ja pojilla 2019. Ja sitten näissä kuvissa, mitä kohta näytän, niin näette, että kun nämä koulut koronapandemian takia suljettiin silloin maaliskuussa 2020, niin nämä HPV-rokotukset keskeytyivät aika lailla monilta osin. Ja sen takia tämä 2019-20 rokotuskattavuus on selvästi aiempia vuosia alempi. Tässä on ensin HPV-rokotuskattavuus Englannissa 2014-15 on toi niin kuin tummin pylväs tuossa vasemmalla. Ja sitten 2019 ja 20 on sitten se, täällä on sitten se oikeanpuolimmainen matalampi, selvästi muita matalampi pylväs. Ja tässä on nyt eri alueet on näissä eri ryhmiteltynä. Ja sitten Y-akselilla on sitten se rokotuskattavuus. Ja tästä näette, että ennen tätä koronapandemiaa, niin tämä ensimmäisen annoksen rokotuskattavuus on lähes 90. Pikkusen vaihtelee noissa eri paikoissa. Ja tässä on tämä tyttöjen toinen annos. Ja samat vuodet, alueet ja sama havainto, että toi viimeisin, eli se 2019-20, se toinen annos on selvästi alempi tämän koronapandemian takia kuin näinä muina vuosina. Ehkä sen verran vielä, että toi Englannissa nämä rokotukset lähti aikoinaan todella vauhdikkaasti liikkeelle, ja se yksi syy on niinkin traaginen, että kun tämä 2008 alkoi tämä rokotusohjelma, niin 2009 semmoinen niin kuin Big Brother tämmöinen tosi TV-tähti kuoli, tosi nuori nainen kuoli tähän kohdunkaulan syöpään ja kävi siellä paljon puhumassa erilaisissa niin kuin huonokuntoisenakin syöpäpotilaana ennen kuolemaa kävi, oli paljon lehdistössä ja kävi puhumassa erilaisissa TV-ohjelmissa. Sen takia se on yksi syy siihen, selvä syy siihen, miksi nämä rokotukset lähti heti todella hyvin liikkeelle Englannissa. Sitten tässä on nyt tämä uusin vuosi, että kun nämä pojat tuli nyt rokotusohjelmaan, niin nyt tämä on tämä ensimmäinen annos 2019-20, jolloin siis rokotuskattavuus on paljon alempi kuin aikaisemmin. Mutta nämä pojat, ehkä tässä on merkille pantavaa se, että nämä pojat on kuitenkin ihan niin kuin vaan noin 5% yksikköä vähemmän tämä keskiarvo
niin kuin alempi tämä rokotuskattavuus kuin näillä tytöillä. Että Englannissa näyttäisi siltä, että nämä pojatkin tulee kyllä hyväksymään tämän rokotuksen. No sitten Ruotsissa, siellä kans elokuussa 2020 alkanut nämä poikien rokotukset, ihan niin kuin meilläkin. Ja sitten tytöllä se alkoi tammikuussa 2012. Ja tuossa on nyt sitten tuon syntymävuoden mukaan noita rokotuskattavuuksia. Eli kahden annoksen rokotuskattavuus on ollut täällä noin 80% täällä reilu 80% on ollut ennen tätä koronapandemiaa. Et nyt nämä 2009 syntyneet tytöt, niin ensimmäinen annos on ollut sit 83,7% ja pojat 78%. Tämä uusin syntymäkohti. Eli ihan hyvin on sielläkin nämä poikien rokotus. Et vajaa 80% on ollut tuo kattavuus. Ja sitten Australiassa, tämä ei ole Euroopassa, niin kuin lupasin, mutta tässä on tämmöinen yllätys, Australia-yllätys. Että siellä on nimittäin pojat aloittanut jo 2013 lähtien, on alkanut nämä 12-13-vuotiaiden poikien rokotusohjelma. Tässä on nyt kuva siitä, miten näiden 15 vuotta täyttäneiden kumulatiivinen tämä rokotuskattavuus on kehittynyt siellä Australiassa. Eli nämä 15-vuotiaat on saanut, että jos katsoo niin kuin sen täysi rokotussarja, niin se on siellä tarkoittanut joko 3 annosta tai sitten 2 annosta vähintään 5 kuukauden välein. Ja sen rokotuskattavuus on 84% ollut tytöllä ja 78% pojilla. Ja sitten vajaata rokotesarjaa noin 7% sekä tytöt että pojat on saanut. Eli ne on saanut vähintään 1 annoksen tai sitten monta annosta, mutta liian lyhyellä annosvälillä. Ja sitten vähintään 1 annos, niin yli 90% tytöistä on saanut sen 15 ikävuoteen mennessä. Ja 87% pojista. Eli nyt Tuija muistaakseni näyttää Dio ja puhuu siitä tästä yhdestäkin annoksen ja sen vaikuttavuudesta, tässä on todella hyvä tämä, Australiassa ovat saaneet todella hyvän rokotuskattavuuden sitten sekä tytöille että pojille. Ja tässä sama asia, mutta syntymävuoden mukaan siellä Australiassa. En käy tätä tämän tarkemmin läpi, voitte katsoa itse näitä sitten tarkemmin. Mutta ihan mielenkiintoista katsoa vähän niin kuin eri näkökulmasta sitä rokotuskattavuutta. No sitten uutta tietoa tästä vaikuttavuudesta. Eli nyt ihan nyt marraskuussa Lancet-lehdessä julkaistiin tämmöinen tutkimus rokotusohjelman vaikuttavuudesta Englannissa. Ja tässä tämä on tämmöinen oikeastaan ihan ensimmäinen tämmöinen väestöpohjainen rokotusohjelman vaikuttavuustutkimus. Eli että kun rokote on otettu rokotusohjelmaan, niin sitten on pystytty seuraamaan jo riittävä aika niin, että nähdään, että mitä sille niille taudeille, joita sillä yritetään estää, niin mitä sille niiden tautien ilmaantuvuudelle on siellä ihan tosi elämässä tapahtunut. Ja Englannissa, kun rokotusohjelma alkoi, niin oli tämä sama Cervarix, tämä kaksivalenttinen rokote käytössä. Ja siellä siirryttiin vuonna 2012 tähän nelivalenttiseen Gardasiliin. Ja sitä aikaa ei tässä raportoida tässä tutkimuksessa. Eli kaikki nämä tutkimustulokset on nyt tästä samasta rokotteesta, mikä meillä on Suomessa käytössä. Ja siellä kun, siis kertaus tässä vielä, että nämä 2008 alkoi tytöllä tämä rokotusohjelma. Ja 12-13-vuotiaat tytöt oli siis tämä kohderyhmä, ja sitten oli nämä catch-up-rokotukset 2008-10 näille 14-18-vuotiaille.
Ja sitten tässä on taustalla sitten tämmöinen väestöpohjainen syöpärekisteriaineisto, vastaava aineisto, mikä meillä Suomessakin on, että sieltä sitten katsottu niitä tautitapauksia ja niiden vähenemisiä. Ja siinä on siis verrattu näitä rokotettuja ikäkohortteja ja verrattu niitä sitten rokottamattomaan ikäkohorttiin. Ja tässä näette tämän kattavuuden vielä nyt näin ryhmiteltynä, eli tässä nämä 12-13-vuotiaat, jotka tähän tutkimukseen nyt pääsi, niin heistä kolme annosta sai 85% ja vähintään yhden annoksen 89% näistä lapsista tai tytöistä. Ja sitten nämä catch-up-rokotukset, joita tässä nyt sitten näitä eri ikäisinä seurataan tai tutkittiin niiden tämän ikäisenä rokotettujen syöpäilmaantuvuuden muutosta, niin 14-16-vuotiaat oli saaneet 73% kolme annosta, 80% vähintään yksi annos. Ja sitten näistä 16-18-vuotiaista kolme annosta sai 45% ja vähintään yhden annoksen 61%. Ja sitten tämä vaikuttavuus. Ja nämä on todella hienot tulokset. Eli näissä nuorimpana rokotetut, nämä jotka sai rokotteen 12-13-vuotiaana, niin heidän syöpäilmantuvuutensa väheni 87% ja heidän SIN3-muutokset vähenivät 97%. Ja nämä SIN3-muutokset on nyt tämä vakavin syövän esiaste kohdun kaulalla, joita sitten niitä yritetään just siinä seulonnassa seuloa niin, että niitä voidaan hoitaa pois ennen kuin niistä tulee niitä syöpiä. Eli jos nämä rokotteet on hyvä ja tehokas rokote, sillä rokotetaan 12-13-vuotiaana, niin nämä nuoret naiset on nyt tässä 20-25-vuotiaita suunnilleen, niin tämän ikäisten syövät ja nämä SIN3-muutokset on oikeastaan hävinnyt melkein kokonaan sieltä Englannista. Sitten näissä vanhemmissa ikäryhmissä niin se syövän ilmaantumus väheni sit 62% näillä 14-16-vuotiailla, 34% näillä 16-18-vuotiailla. Ja sitten ne vakavat esiastemuutokset, nämä SIN3-muutokset vähenivät 75% 14-16-vuotiailla ja 39% 16-18-vuotiailla. Ja tässä nyt näkee sen, että siis nämä taudit vähemmän. Ja syynä on siis se, että ensinnäkin se rokotuskattavuus oli huonompi, eli täytyy rokottaa, että voidaan estää sitä syöpää. Ja toisekseen sitten näissä ikäryhmissä on jo tyttöjä, joilla on jo ollut, jotka ovat jo kohdanneet sen HPV-infektion. Eli silloin se rokote ei ole välttämättä niin tehokas myöskään. Eli se, että tämä hieno rokotusohjelma ehkäisee sitä syöpää, niin sen edellytyksenä on se, että se rokotuskattavuus on hyvä. Että ilman, että sitä rokotetta saa, niin sitä vaikutustakaan ei tule. Ja se paras vaikuttavuus olisi sitten siellä alakoulussa, koska silloin se HPV-infektio olisi vähiten todennäköinen ennen sitä rokotusta, että se tyttö tai poika olisi saanut sen HPV-infektion. Ja sitten muistutus vielä, että näissä tuloksissa oli siis tämä sama rokote kuin Suomen rokotusohjelmassa. Sitten kiitos mun puolesta. Tuija jatkaa tästä ajankohtaista maailmalta. Otatko, mä voin täältä vaihdella dioja, mutta jos sä haluat, otat äänen. No joo, iltapäivää kaikille. Oikeastaan aika virkistävää tämän kaiken koronan keskellä olla nyt tässä HPV-webinaarissa välillä. Tosiaan tutustuttiin hiukan näihin uusiin tiedeasioihin, mutta ensimmäisenä mä muistutan, että edelleen HPV-rokotteista on maailmalla kova pula. Vuonna 2019, joka on se edellinen pandemia edeltävä vuosi, niin
rokotetta käytettiin noin 41 miljoonaa annosta. Ja tästä 23% on tätä Cervarixia, jota meillä Suomessakin käytetään. Ja sitten tässä vasemmalla alhaalla nämä lilat pylväät kuvaa sitä, millä tavalla tämä rokotteen tarve nousee. Ja se ensimmäinen pylväs, se pieni, siinä on 2020 ja sitten se lähtee nousemaan. Ja noi eri väriset osuudet on erilaisia maita. Et siellä alhaalla on tämmöiset rikkaat high income countries on siellä alhaalla. Ja jopa näissä rikkaissa maissa HPV-rokotusten tarve lisääntyy tai rokotteiden tarve lisääntyy. Se johtuu siitä, että vielä yhä useampaan maahan otetaan esimerkiksi poikien ohjelma tai sitten sit ohjelmaa venytetään esimerkiksi nuoriin naisiin saakka. Tällaiset, kun he näytti koululaisiin kohdistuvat ohjelmat, niin niiden lisäksi joissain maissa on sitten tosiaan näitä aikuisohjelmia tullut. Ja sitten myös esimerkiksi kiinalaiset ottaa tällä hetkellä paljon HPV-rokotteita sellaisissa maissa, joissa seulontaohjelmat on heikompia, että ne ei toimi niin hyvin, niin kohdunkaulansyöpä on hyvin yleinen ja sellaisissa maissa HPV-rokotukset sit ulotetaan tai henkilöt itse ostaa niitä vielä sit ihan keski-iässäkin, että kun ne joku ystävä saa syövän, niin sit niitä vielä käytetään. Eli tästä yhteenveto on se, että rokotteista on pula ja se ei tule vielä helpottamaan moneen vuoteen. Tällä hetkellä tämmöisiä rokotteiden valmistamispaikkoja, voisi sanoa ehkä rokotetehtaita, niin niitähän on nyt pystytetty koronan takia ja voi tietysti olla, että jonkin verran tätä koronarokotteen tuotantokapasiteettia ehkä voidaan siirtää myöhemmin, että koronarokotteen tilalla tehtäisiin HPV-rokotteita ja näin saataisiin tämä maailman rokotetarve tyydytettyä aikaisemmin. Mutta että joku kysyikin äsken tuolla kysymyspalstalla, että miksi emme käytä Gardasilia. Niin yksi syy, siinä esimerkiksi Gardasil 9 toistaiseksi ei ole edes tarjottu Suomen kilpailutuksessa, että ne valmistettavat tai valmistuvat rokotteet on jo varattu johonkin muualle, tai sitten monesti niitä myydään esimerkiksi yksityissektorilla paljon, koska se hinta ei silloin ole kilpailutettu millään tavalla. Tämä kuva on UNICEFin tämmöisestä raportista, jossa keskustellaan juuri tästä rokotteen saatavuudesta. Mut myös mä haluaisin näyttää tämän kuvan myös sen takia, että koska edelleen jonkin verran ehkä on sellaista epäluuloakin, että kun tämä on näitä meidän uusimpia rokotteita, joita on käytössä, niin tämän rokotteen maailmanlaajuinen käyttö on hyvin isoa, laajaa. Ja sen takia siitä rokotteesta tiedetään paljon. Lisäksi sitä käytetään paljon juuri sellaisissa rikkaissa maissa, joissa seurantajärjestelmät on kunnollisia ja ihmiset on hyvin tietoisia asioista. Seuraava dia. No sitten tämä yhden annoksen ohjelma. Tätä on tutkittu viime aikoina paljon. Mehän aloitettiin ensin kolmen annoksen ohjelmalla, josta kaksi annettiin lähekkäin ja kolmas sitten toimi semmoisena tehosteannoksena myöhemmin. Ja tämä kolmen annoksen ohjelmahan tuli käyttöön sen takia, että nämä rokotetutkimukset oli tehty kaikki nuorilla naisilla käytännössä. Ja sitten kun siitä siirryttiin sitten rokottamaan yhä nuorempia tyttöjä, niin huomattiin, että kaksi annosta riittääkin näille nuorille tytöille hyvin. Ja nyt yhä enemmän on näitä julkaisuja, joissa testataan sitä, riittäisikö yksikin annos. Ja sitten myös sitä, että jos annetaan kaksi annosta, niin minkälaisella välillä ne kannattaisi antaa. Tässä on myös tutkimus, joka on tullut tämän vuoden lokakuussa, ja tämä kuvaa sellaista, siinä on erilaisia ohjelmia, ja tuo sininen on, miten HPV 16 ja 18 infektiot alkaa nousta. Infektiotahan me tällä rokotteella pystytään estämään. Ja sitten taas nämä muut ohjelmat on käytännössä tämän 9 vuoden seuranta-aikana melko samat. Siellä hiukan tuolla lopussa on tuollaisia muutoksia, mutta ne johtuu siitä, että ne ryhmät alkaa sitten olla jo aika pieniä. Tämä on intialainen tutkimus, jossa naimattomia tyttöjä seurattiin ja sitten aina kun he meni naimisiin, niin he tavallaan poistui tästä kohortista. Nämä tulokset, mitä he sai, että kuinka hyvin HPV 16 ja 18 infektiot esty, niin on, niin kuin äsken Heinikin totesi, niin nämä on tosi korkeita lukuja. Mutta että
milloin sitten mennään yhden annoksen ohjelmaan, niin toistaiseksi näitä yhden annoksen ohjelmia ei ole ollut, vaikka tässäkin nyt on jo näinkin pitkä seuranta. Koko ajan on pelätty, että se vasta-aine pitoisuus tai se meidän kyky sitten kuitenkin estää niitä infektioita, niin se täytyy kestää niin kauan. Että jos me rokotetaan nyt 11-vuotiaista tyttöä, niin hänen vielä 3-40-vuotiaana pitäisi pystyä estämään niitä infektioita, niin sen takia se yhden annoksen ohjelma on joltisestikin sitten kuitenkin ehkä vielä pelottanut, että mahtaako se sen teho riittää. Mutta joka tapauksessa kahden annoksen ohjelma on varmasti riittävä ja sillä nyt mennään ja ehkä tulevaisuudessa mennään yhteenkin annokseen. Ja seuraava. No sitten vielä tästä tehosta. Tässä näkyy vähän huonosti, mutta laitoin, tuo äskeinen oli 4-valenttisella rokotteella, tässä on nyt 2-valenttisella rokotteella seuranta. Tämä näkyy, on 11 vuotta ja siinä myös on 3 erilaista. Sininen alla on, että on saanut vain yhden annoksen, punainen on, että on saanut 2 annosta ja lila on, että on saanut 3 annosta. Ja tässä ei ole tutkittu infektioita, että onko rokotetut saaneet infektioita enemmän kuin rokottamattomat, vaan tässä on otettu vasta-aineen pitoisuuksia verestä tai serumista. Ja semmoiset huomionarvoiset asiat tässä on, että kyllä se sillä yhdellä annoksella on hiukan matalampi, mutta tuo ehjä viiva tuolla aivan alareunassa, niin se kuvaa sitä tasoa, mikä me saavutetaan luonnoninfektiossa. Eli kun me ollaan kerran saatu HPV-infektio ja parannuttu siitä, niin meille jää limakalvoimmuniteettia ja jää myös jonkin verran vasta-aineita serumiin ja niillä me sitten puolustaudutaan sitä seuraavaa HPV-infektiota vastaan ja kaikki nämä sekä 1, 2 että 3 annosta tuottavat selvästi korkeamman pitoisuuden tai konsentraation. Ja toinen asia, mikä tästä nyt tulee mieleen on se, että se tuossa alussa voi hiukan laskea niin kuin monet rokotuksilla saavutetut ja luonnoninfektiollakin saavutetut vasta-aineet, mutta sitten se tuntuu säilyvän hirmu hyvin pitkään. Ja tämä on aika huomionarvoista, että yhdellä annoksella saavutetaan tällä tavalla hyvin pitkään säilyvä vasta-ainepitoisuus. Yleensä me ajatellaan, että annetaan ensin 1 ja sitten odotetaan hiukan, että se vaste tavallaan kypsyy ja tulee oikein hyviä vasta-aineita. Ja tavallaan muistisoluja kehittyy ja sitten annetaan toinen annos, niin saadaan pitkäaikainen suoja. Mutta tässä tämä HPV-rokote on hyvin nerokas. Sehän on tavallaan niin kuin, se ei sisällä elävää virusta, mutta se eikä sisällä ollenkaan sitä viruksen genomia sieltä sisältä, mutta se kuori, mistä se muodostuu, niin se kuori näyttää elimistölle virukselta. Eli se kuori on tuommoinen pallo, niin kuin tässäkin monessa dias on ollut se kuva, niin se on niin kuin viruksen kaltainen partikkelista sanotaan, mutta sieltä puuttuu se sisäosa ja sen valmistamisessa sitä sisäosaa ei ole ollenkaan käytetty, on vaan tuotettu sitä ulkoosan proteiinia tavallaan, mutta siellä on semmoinen, siinä on tuuria, että kun sitä tuotetaan, niin se ei muodosta levyä, vaan se alkaa muodostaa palloja, jotka näyttää sitten ihan virukselta. Eli elimistö kohtelee tätä rokotetta, kun se olisi virus, ja tuottaa tavallaan niin kuin paremman vasteen sitä vastaan, kuin että jos me annettaisiin yksittäisiä antigeeneja. Ja tämä on tosiaan 2-valenttisella rokotteella tehty pitkä seuranta, mutta joka tapauksessa suoja tuntuu pysyvän tosi hyvin. Sitten seuraava. No sitten tämmöinen kysymys on esitetty aina välillä, että no mitä sitten, että käykö tässäkin, kun tässä on monta näitä HPV-tyyppejä, että käykö tässäkin niin, kun meillä on vähän käynyt pneumokokin suhteen, että me rokotetaan kovasti ja saadaan sitten jotkut tyypit häviämään, mutta tuleeko sieltä muita tilalle, jotka sitten alkaisi aiheuttaa ihan samanlailla näitä syöpiä tai esiasteita. Ja etenkin silloin, jos pystytään hyvin paljon vähentämään sitä infektiota, eli juuri sen viruksen tai bakteerin kiertoa, niin sellaisilla rokotteilla pystytään tuottamaan laumaimmuniteettia, mutta samalla voi tapahtua niin, että ajatellaan, että voisi tulla jotakin muuta tilalle. Tätä on oikeastaan kyllä kuvattu käytännössä vain bakteereilla. Et viruksista se on vähän epäselvä. Bakteereilla on selvä paikka esimerkiksi pneumokokilla, missä ne nielussa ovat. Ja sitten se täyttyy, niin kuin semmoista luonnossa ei semmoista tyhjää paikkaa tavallaan jää. Semmoista elolokeroa, oliko se niche tai jotakin tällaista koulussa opetettiin. Mutta joka tapauksessa
sen täyttää joku toinen, mutta viruksilla ei tällaista ole. Viruksethan aina vaatii toisen solun, ne vaatii jonkun eläinihmissolun, minkä sisään ne pääsee lisääntymään. Että niille ei ole niin kuin sellaista paikkaa. Ne kyllä jonkin verran varmasti kilpailee hiukan keskenään, ja jos yhtä virusta hävitetään, niin saatetaan samalla sit pystyä hävittämään toisen tyyppistä virusta, että niillä et voi olla tämmöistä ristisuojaa, mutta joka tapauksessa tätä on tutkittu, ja tässä on tämmöinen osaksi kotimainenkin artikkeli, että voiko näin käydä. Erityisesti on seurattu kahta tyyppiä, HPV-39 ja HPV-51, ne on periaatteessa on tämmöisiä high-risk-tyyppejä, mutta 51 on ajateltu, että se ei oikeastaan pystyisi yksin syöpää aiheuttamaankaan. Se on hyvin yleinen tyyppi, mutta se voi olla jonkun toisen tyypin kanssa, ehkä jossain syöpäkasvaimessa. Ruotsalaiset tyypitti yli puolet kaikista syöpäkasvaimista on pitkältä ajalta, ja ne ei löytäneet yhtään sellaista, joka olisi ollut tämän 51 aiheuttama, mutta siitä on ehkä ajateltu, että olisiko se hiukan lisääntynyt tämmöisissä oikein rokotetuissa väestöissä. Mutta tautitaakka ei ole korvautunut, kun esimerkiksi tuo 51 ei oikeastaan pysty sitä syöpää aiheuttamaan. Mutta tällaistakin seurataan, ja tämä artikkeli, mikä tässä alla on, niin siinä sanotaan, että ehkä tosiaan onko se liian aikaista vielä tietääkään, tapahtuuko tällaista, mutta tämä on tämmöinen vähän niin kuin teoreettinen mallinnusartikkeli, jossa keskustellaan, että voisiko tällä tavalla tapahtua. Mutta joka tapauksessa tällaisesta siis ei tällä hetkellä mitään näyttöä ole. Seuraava. No sitten, mihin rokotusohjelmalla oikeastaan voidaan pyrkiä? Ja tässä vasemmalla on kaksi tämmöistä käyrää. Ylempi on tavallaan HPV:n yleisyys iän myötä, eli se huippu on noin 20-vuotiaissa. Tämä on ruotsalainen. Ruotsalaiset on piirtäneet omasta aineistostaan tämän, mutta meille se on aivan vastaava. Että se on korkeimmillaan se HPV-tyyppien ilmaantuvuus tuossa nuoruusiässä, ja sitten se vähenee hyvin paljon, että jos vanhemmilta ihmisiltä sitten otetaan näytteitä, niin sieltä HPV:tä enää harvoin löydetään. Ja sitten siihen alle on piirretty, tässä on tämmöinen transmissiomalli tehty, ja siihen alle on piirretty sitten tämä R-luku. Me ollaan varmaan kaikki nyt kuultu tämän koronan yhteydessä tästä tartuttavuusluvusta, eli tästä R-luvusta, niin tässä se on piirretty nyt sitten HPV:lle. Tässä on periaatteessa tämän HPV-16, ja HPV-16 on kaikista vaikeimmin hävitettävä, se on kaikista yleisin niin kuin syöpätyypeissä. Nopeammin aiheuttaa syövän, ja on etenkin juuri nuorten ihmisten syöpien taustalla. Ja siitä voi nyt nähdä, että nuorilla tämä R tai R0, se uusiutumisluku, on korkeampi, ja sitten se menee tuossa vähän ennen 30 tai 30 maissa, se menee sitten alas, ja se tarkoittaa, että kukin uusi tartuttaja ei pysty tartuttamaan enää käytännössä kuin 0,4 uutta, eli silloin se infektio tavallaan häipyy ja kuolee ja väestöstä, ja tässä tämä idea onkin, niin kuin tuossa alla sanotaan, mitä ruotsalaisartikkelissa on päälöydöksenä, että HPV-rokotetta ei tarvita oikeastaan yli 35-vuotiailla, eikä ehkä 30-vuotiaillakaan, että kunhan tämä nuoremmat ikäluokat on saavat HPV-rokotteen, niin lopulta nämä HPV-tyypit, jotka aiheuttavat syöpää, niin ne lähtee häipymään väestöstä. Ja seuraava dia. Ja ruotsalaiset on nyt ensimmäisenä maana oikeastaan julistaneetkin, että heillä on meneillään tämmöinen HPV-eradikaatio. Tämä ei ole sinänsä ollenkaan uutta, että jo WHO:kin on tunnustanut, että tällainen olisi mahdollista 10 vuoden kuluessa eradikoida ainakin tietyiltä alueilta näitä pahimpia HPV-tyyppejä. Ja ruotsalaisilla on nyt tämmöinen heidän valiokunta, vähän niin kuin meidän eduskunnassa olisi valiokunta, he on nyt jättäneet tällaisen mietinnön, että tällaiseen on lähdetty. Ja he kutsuvat, että se on järjestelmällinen, pitkäaikainen ja kansallinen toimintasuunnitelma koulun kaulansyövän poistamiseksi kokonaan Ruotsista 5-7 vuoden kuluessa. Ja niin kuin Heini äsken kertoi, Ruotsissa kattavuudet on ollut hyviä, ja jopa heti ensimmäisenä vuonna poikien kattavuuskin 2009 syntyneillä nousi aika korkeaksi. Että se heidän 80% kattavuutensa niin
niin se on ollut heille sen verran kauan, että he ajattelee, että sillä tämä olisi mahdollista. Mutta se toteutuu vain niin, että kun heillä muuten on seulontaohjelma kohdunkaulan syöpää vastaan, niin kuin meilläkin. Meillä se on 5 vuoden välein, joissain kunnissa alkaa 25 ikävuodesta ja joissain 30 ja loppuu siellä 60 ikävuodessa. Ruotsissa se on hiukan erilainen, että siinä on aluksi tämmöisiä 3 vuoden välein ja sitten lopulta se vähän harveneekin. Ja siinä aluksi käytetään vapaseulontaa, sitten siirrytään HPV-seulontaan 30-vuotiaana ja sitten taas lopuksi siinä on papaseulontaa aina tietenkin, jos HPV on positiivinen ja niin edelleen. Mutta että tähän ensimmäiseen seulontakäyntiin, joka on 23-vuotiaana, niin siinä tarjottaisikin, siinä oikeasti olisi muuten vain papanäyte, mutta nyt siinä otetaan myös HPV-näyte ja lisäksi siinä annetaan kaikille halukkaille HPV-rokote. Ja lisäksi nämä rokotukset on ilmaisia 26 ikävuoteen asti. Ja näin he ajattelevat, että he pystyvät sen HPV:n juuri tuosta korkeammalta kohdalta, mikä siinä pari diaa aikaisemmin oli, missä HPV on yleisimmät, niin pääsevät siitä niin kuin vähitellen eroon. Ja seuraava. Joo, siinä olikin oikeastaan nämä uutuudet, eli tavallaan suoja. Pitkäaikaisesta suojasta tiedetään paljon, saatetaan jopa joskus mennä siihen yhden annoksen ohjelmaan, mutta 2 annosta on ainakin tuottaa hyvän pitkäaikaisen suojan. Mitään tällaista replacementtia, eli että tulisi muita tyyppejä tilalle, niin sellaista ei ole todettu. Rokotteista on edelleenkin kova pula ja ehkä mekin tässä lähivuosina voidaan ajatella, että meidän tavoitteena olisi päästä näistä pahimmista tyypeistä kokonaan eroon. Tässä oli mitä mä halusin sanoa. Kiitos.